Tervetuloa OIMA-järjestelmän infotilaisuuteen. Olen projektipäällikkö Merja Tavi-Räisänen Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueelta. Aluksi tilannekuvaus. Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue on valmistellut toimeksiantosopimussuhteiden hallintajärjestelmän hankinta- ja käyttöönottoprojektia syksystä 2023 alkaen. Projekti on 4 palvelualuetta: vammaispalvelut, ikääntyneiden palvelut, lapset, nuoret ja perheet sekä yhteiset sosiaali- ja terveyspalvelut läpileikkaava. Valtakunnallisesti 9 muulla hyvinvointialueella on OIMA-järjestelmä käytössä toimeksiantosopimussuhteiden palkkioiden maksatuksessa. OIMA on ollut edeltävästi käytössä myös meidän hyvinvointialueen kunnissa ja on nyt käytössä hyvinvointialueellamme vammaispalveluissa henkilökohtaisen avun työnantajamallin sijaismaksajuudessa. Tänään tässä infotilaisuudessa esitellään OIMA-järjestelmän demoa. Hoitajille järjestetään huhtikuusta 2024 alkaen OIMA-järjestelmän käytön koulutustilaisuudet, jotka tallennetaan ruotsiksi ja englanniksi tekstitettyinä, kuten myös tämä tilaisuus. OIMA on helpon sähköisen asioinnin järjestelmä. Edelleen niin halutessasi voit toki soittaa luvun ammattilaiselle tai lähettää kirjepostia. Miksi OIMA? Tarinan kautta kerrottuna nykyhetki, vähän sarjakuvamaisesti. Omaishoitaja pohtii: haluan käyttää omaishoidon vapaani. Otan yhteyttä sijaisomaishoitajaan. Hienoa, että meillä on tuttu sijaisomaishoitaja. Samana päivänä sijaisomaishoitaja pohtii onnistuneen sijaisomaishoidon jälkeen: mitä ihmettä, eikö sijaisomaishoitajan raporttia voikaan täyttää sähköisesti? Pitääkö minun oikeasti etsiä jostain tulostin, tulostaa raporttipohja, täyttää se kynällä ja postittaa luvniin? Pari viikkoa myöhemmin postittamista soittamista. Meniköhän postitse lähettämäni raportti perille? Taidan soittaa. Monelta se soittoaika olikaan? Okei, jätin soittopyynnön. Mutta pääsenkö itse vastaamaan, kun minulle soitetaan takaisin? Miksi tätä asiaa ei voi kysyä tietoturvallisesti sähköisesti? Luvnissa postin käsittelyä, manuaalista käsittelyä. Posti toi raportin Luvnin työntekijälle. Nyt Luvnissa voidaan siirtää sijaisomaishoitajan paperiselle raporttipohjalle kirjaamat tiedot tietokoneella järjestelmiin ja merkitä vapaan kulutus Exceliin. Viikkoja myöhemmin palkkio tuli tilille. Sijaisomaishoitaja saa palkkionsa kuukauden viimeisenä arkipäivänä. Huhtikuusta alkaen vammaispalvelun osalta tarina menisi näin. Samana päivänä omaishoitaja pohtii: haluan käyttää omaishoidon vapaani. Sijaisomaishoitaja toteaa: sijaisomaishoidon vapaan aikaiset työtehtävät on nyt suoritettu. Ilmoitankin toteutuneet sijaisomaishoidon vuorokaudet OIMassa. Luvni-työntekijä seuraavana arkipäivänä: OIMaan on tullut omaishoitajan ilmoitus käyttämistään omaishoitajan vapaapäivistä sekä sijaisomaishoitajan toteumaraportti. Voin tarkistaa nämä ja laittaa eteenpäin maksatusta varten. Samalla muodostuu hoidettavalle asiakaslaskuaineisto vapaan aikaisesta hoidosta. Nyt on kaikki asiat hoidettu muutamalla klikkauksella ja palkkio tulee tilille seuraavassa maksatuksessa. OIMA on jo hyvinvointialueella henkilökohtaisessa avussa, niin kuin totesin jo aiemmin. OIMA tulee nyt myös sinulle: tukihenkilö, tukiperhehoitaja, perhehoitaja, omaishoitaja, sujuvaan palkkioiden ja muiden korvausten maksuun, helpottamaan omaishoitajan ja perhehoitajan arkea. OIMasta löydät voimassa olevan sopimuksen ja palkkiolaskelman. Avaimet käyttöön, käyttöönotto. Hyvinvointialueelle luovutetaan täysin käyttövalmis palveluympäristö. Sisältää kaikki palkkioiden ja kulukorvausten maksuun tarvittavat tiedot. Nyt hyvinvointialueella ei tarvita luoda toimeksiantosopimuksia usein eri järjestelmään. Kaikki oleelliset tiedot löytyy OIMA-palvelusta, aikatauluista. Kaikki saavat koulutuksen OIMAn käyttöön
ja palkkioiden maksatukset jatkossa niin, että vammaispalvelun palkkiot Oimasta ensimmäisen kerran huhtikuun viimeinen arkipäivä, ikääntyneiden palvelun lapset, nuoret ja perheet yhteiset sosiaali- ja terveyspalvelut osalta palkkiot Oimasta toukokuun viimeinen arkipäivä. Oiman tavoite. Hyvinvointialueelle saadaan palkkion maksuun digitaalinen ratkaisu. Jatkossa ei enää papereiden pyöritystä. Aikaasi säästyy tärkeämpään. Toimeksiantosopimussuhteeseen liittyvät asiat löydät yhdessä ja samasta järjestelmästä. Selkeys. Voit tarkastella sopimussuhteeseesi liittyviä asioita silloin, kun sinulle sopii parhaaksi katsomallasi tavalla ja ajankohdalla. Luottamus ja vuorovaikutus lisääntyy. Oimassa omaishoitajan vapaiden kertymisen ja käytön seuranta on mahdollista. Perhehoitajan vapaiden kertymisen ja käytön seuranta. Oimaan voi merkitä myös omaishoidon ja perhehoidon keskeytykset, jos hoitajana sairastut tai hoidettavasi sairastuu. Myös sijaisomaishoitaja ja perhehoidon sijainen pääsee käyttämään Oimaa. Kiitos. Seuraavaksi Oimalta Maiju Tyystälä kertoo Oima-järjestelmästä tarkemmin. Kiitoksia paljon ja kiitoksia Merjalle hienosta alustuksesta. Minä olen tosiaan Tyystälän Maiju Oimalta ja kerron nyt seuraavaksi diojen muodossa vähän enemmän tästä meidän Oima-järjestelmästä. Ja tosiaan mitä meillä tässä dioilla nyt sitten on, niin ensinnä käydään vähän läpi, että mikä Oima on. Voi tulla hieman kertaavana asiana tuosta Merjan osuudesta, mutta kertaus ei varmasti haittaa ketään. Sitten mainitaan tässä vaiheessa jo verokorttiasiaa, eli miten omais- ja perhehoitajan sekä palkkion saajien verokorttien kanssa tulisi toimia. Sitten rekisteröityminen Oimaan, eli kuinka sinne Oimaan sitten luodaan se oma tunnus, jotta näitä omia toimeksiantosuhteita pystyy siellä tarkastelemaan ja pystyy niitä ilmoituksia sitten Oiman kautta antamaan. Sitten käydään tuossa vielä vähän ennakkokysymyksiä, joita on mukavastikin saatu tänne meidän päähän, niin vastataan hieman näihin. Ja sen jälkeen kollegani Anna-Kaisa esittelee tuolla meidän Oiman demoympäristössä yleisesti tätä meidän Oimaa. Ja korostan vielä tässä vaiheessa, että tosiaan tässä ei ole kyseessä koulutus, vaan koulutukset järjestetään sitten myöhempänä ajankohtana, eli tässä on tarkoitus esitellä palvelua ja sitten tarkempi koulutusajankohta on tosiaan myöhempänä ajankohtana sitten. Mutta mikä Oima on? Eli Oima on selainpohjainen verkkopalvelu, jonka avulla Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue maksaa omais- ja perhehoitajien sekä palkkionsaajien palkkiot ja kulukorvaukset. Ja hoitaja tai palkkionsaaja voi käyttää Oimaa kaikilla laitteilla, jossa on pääsy internettiin, eli esimerkiksi tietokoneella, tabletilla tai kännykän nettiselaimessa. Ja Oiman nettisivuille pääsee tosiaan tuolta osoitteesta oima.fi. Ja jotta Oimaan voi rekisteröityä ja Oiman voi ottaa käyttöön, niin tulee tosiaan olla pääsy internettiin. Sen lisäksi tulee olla oma sähköpostiosoite sekä välineet tehdä vahva tunnistautuminen. Ja nämähän ovat siis mobiilivarmenne tai verkkopankkitunnukset, jolla tällaisen vahvan tunnistautumisen pystyy tekemään. Ja mikäli ei ole mahdollisuutta käyttää sähköisiä järjestelmiä, eli joku näistä edellä mainituista puuttuu, niin jatkat hoitosuhteeseesi tekemiäsi ilmoituksia samaan tapaan kuin ennenkin. Eli silloin ilmoitukset tehdään sinne hyvinvointialueelle. Mutta toki Oima-palvelu tarjoaa jatkossa sähköisen väylän siihen omaan hoitosuhteeseen liittyvien ilmoitusten tekemiseen. Ja kuten Merikin tuolla aiemmin mainitsi, niin
Tämän on tarkoitus helpottaa niitä kirjausasioita, eli enää ei tarvitse maapostilla lähettää mitään tietoja, vaan pystyt kirjaukset tekemään täällä Oimassa ja näin ollen vapauttaa aikaa muihin tärkeämpiin asioihin. Myöhemmin varmastikin tuolla meidän demo-osuudessa näette vielä paremmin, että miltä se Oima nyt näyttää, mutta tosiaan voitte Oimassa näppärästi ilmoittaa hyvinvointialueelle hoitojaksojen tietoja, eli esimerkiksi pidettyjä vapaapäiviä tai toteutuneita hoitopäiviä tai jos on jotain erilliskorvaushakemuksia, jota sinun tulee ilmoittaa, josta sinun tulee hakea korvauksia, niin tällaisia ilmoituksia pystyt sitten tekemään Oiman kautta. Eli ei tarvitse enää postitse lähettää ilmoituksia. Verokortit ovat myös sellainen asia, mikä Oiman myötä hieman muuttuu. Eli teidän ei tarvitse palkkion saajina, hoitajina enää toimittaa verokorttejanne mihinkään, vaan palkkionmaksua varten käytettävät verokortit Oima saa suoraan sähköisesti tuolta Verohallinnon järjestelmästä. Eli teillä täytyy olla omais- tai perhehoitoon yksilöity verokortti tai työkorvausverokortti. Seuraavalla dialla meillä on vielä eriteltynä tarkemmin, että missä tilanteessa mikäkin verokortti tulee sitten hankkia. Tai jos tämä verokortti on jo itsellä olemassa, niin silloin toki ei tarvitse välttämättä uutta verokorttia lähteä edes hankkimaan. Ja Oima hakee tosiaan tämän sopimuksen mukaisesti sitä oikeaa verokorttityyppiä Verohallinnon järjestelmästä, eli teidän ei tarvitse verokorttia lähettää hyvinvointialueelle eikä meille Oiman suuntaan. Ja myös te pystytte siellä Oimassa näkemään, että mikä on teillä sillä hetkellä voimassa oleva veroprosentti sitä palkkionmaksua varten, ja nämä kerromme tarkemmin sitten siellä koulutuksen yhteydessä. Ja jos tarkemmin haluaa perehtyä verotukseen liittyen, niin tietysti netissä voi vierailla tuolla osoitteessa vero.fi tai voi olla sitten yhteydessä verottajan puhelimitse tai asioida omassa verotoimistossa. Ja tällä dialla tosiaan on nähtävillä sitten, että minkä tyyppinen verokortti tulee olla voimassa. Eli jos toimit omaishoitajana tai sijaisomaishoitajana, niin sinulla tulee olla omaishoitoon yksilöity verokortti. Perhehoitajan verokortti tulee olla voimassa, mikäli toimit pitkäaikaisena tai lyhytaikaisena perhehoitajana, vastaanottoperheenä, oheishuoltajana tai tukiperheenä. Ja työkorvausverokortti, mikäli toimit tukihenkilönä, vapaaehtoistukihenkilönä, mentorina tai kokemusasiantuntijana. No kuinka Oima-palvelun saat sitten käyttöösi, niin rekisteröityminen on ensimmäinen vaihe ja tätä käymme hyvinkin tarkasti sitten koulutuksessa läpi, mutta rekisteröitymisen pääsee tekemään osoitteessa www.minun.oima.fi. Ja sieltä löytyy tällainen luo ilmainen tilipainike, josta sitten pääsee hyvien ohjeistuksien avulla luomaan sen oman tunnuksen. Ja mainitsen vielä, huomautan tässäkin vaiheessa, että täytyy olla pääsy internettiin, sähköpostiosoite sekä vahvan tunnistautumisen välineet, eli se mobiilivarmenne tai verkkopankkitunnukset. Ja tosiaan hyvinvointialueen toimesta on vielä tämä tietojen siirto käynnissä, eli nyt jos tässä vaiheessa yrität sinne Oimaan tilin luoda, niin voi olla, että se ei vielä onnistu, mikäli tietojasi ei ole tuonne Oimaan viety, mutta suosittelen tekemään rekisteröitymisen lähellä sitten sitä koulutuksen ajankohtaa, jolloin varmasti kaikki tiedot sitten on saatu siirrettyä tuonne Oima-palveluun.
Ja tähän on tosiaan koottu muutamat ennakkokysymykset, niin vastaillaan näihin ja loppuihin varmastikin tulee vastaus sitten tuossa Anna-Kaisan pitämässä demo-osuudessa. Mutta kertauksenomaisesti vielä, eli Oimaa voit käyttää kaikilla laitteilla, joilla on pääsy internettiin. Ja Oimaa käytetään nimenomaan selaimessa, eli se on selainpohjainen. Oimaan ei toistaiseksi ole erillistä sovellusta olemassa. Ja mikäli hoitajana tai palkkionsaajana ei käytä sähköisiä palveluita, niin voi jatkaa asiointia hyvinvointialueen kanssa entiseen tapaan, eli on samalla tyylillä yhteydessä hyvinvointialueeseen kuin on aiemminkin ollut. Ja hoitaja ja palkkionsaaja ovat sellaisia henkilöitä, jotka voivat nuo tunnukset Oimaan tehdä. Hoidettava itse ei käytä Oimaa. Ja linkit näihin varsinaisiin koulutuksiin, jotka tullaan pitämään hieman myöhemmin, löytyvät tuolta LUVNin verkkosivuilta, eli sieltä voi hakea vaikka hakusanalla Oima, kun menee tuonne verkkosivuille, niin löytää sitten tarkemmin nämä koulutusajankohdat. Ja koulutusten jälkeen nämä koulutusmateriaalit ovat sitten saatavilla sieltä omilta palveluohjaajilta. Kiitoksia tämän osion kuuntelemisesta. Nyt siirrän puheenvuoron tuonne Anna-Kaisan suuntaan, niin päästään katsomaan tuota itse Oima-palvelua. No niin, nyt alkaa näkyä. Ole hyvä. Kiitos Merja ja Maiju. Minä olen tosiaan Sistoten Anna-Kaisa ja Oimalla toimin tässä käyttöönottoprojektissa projektipäällikkönä yhdessä Maiju Tyystälän kanssa. Ja minä näytän nyt täällä tällaisessa demoympäristössä vähän hoitajan näkymää, eli miltä tämä Oima-palvelu näyttää hoitajan silmin sitten, kun tänne on tehty tunnukset ja on tehty vahva tunnistautuminen. Olen siis kuvitteellisessa ympäristössä ja toimin nyt tämmöisenä Dandy Ankka-nimisenä hoitajana. Olen tällaisessa Ankkalinna-ympäristössä. Hoitajan etusivu näyttää tältä. Täällä näkyy etusivulla hoitajan voimassa olevat sopimukset. Sen lisäksi näkyy huomiota vaativat hoitojaksot ja sitten mahdollisesti maksetut palkkiot. Koska olen täällä demoympäristössä, niin täällä ei tietystikään raha liiku mihinkään suuntaan, niin sen takia täällä näkyy maksettujen palkkioiden määrä 0 €. Täällä vasemmalla yläpalkissa löytyy tämmöisiä erilaisia välilehtiä. Täällä on etusivu, sitten löytyy sopimukset, palkkiot välilehti ja raportit välilehti. Mikäli hoitaja haluaisi selata omia voimassa olevia sopimuksia, niin hän voi mennä tänne sopimukset välilehdelle. Ja täältä näkyy kaikki hoitajan voimassa olevat sopimukset. Tällä kyseisellä hoitajalla on yksi voimassa oleva pitkäaikainen perhehoidon toimeksiantosopimus. Tällä hoitajalla on myös yksi päättynyt toimeksiantosopimus ja se löytyy täältä omalta listaltaan. Täältä sopimukset listalta voidaan klikata sopimuksen tietoihin. Täällä näkyy kaikki sopimustiedot, mitkä on kirjattu hyvinvointialueen työntekijän toimesta. Täällä sopimuksen tietojen takana voi olla liitettynä dokumentteja. Täällä vasemmalla on tällainen valikko, josta esimerkiksi pääsee tarkastelemaan palkkiolaskelmia, että mitä täältä Oiman kautta ollaan sitten maksettu näitä perhehoidon palkkioita. Eli täältä hoitaja pääsee näkemään kaikki omat palkkiolaskelmansa. Klikkaan takaisin tuonne sopimuksen tietoihin. Täällä näkyy myös tietysti, kuka on hoitaja ja kuka on hoidettava. Ja hoitajalla on pääsy vain tietysti omien sopimuksien tarkasteluun. Näytän nyt, miten tänne hoitopäiväkalenteriin pääsee kirjaamaan tapahtumia. Täällä ylhäällä vasemmalla näkyy valikko, jossa näkyy, että kenen hoidettavan kalenterissa operoidaan. Koska esimerkiksi perhehoitajilla voi olla useita eri voimassa olevia toimeksiantosopimuksia yhtä aikaa, niin silloin tiedetään, että kenen kalenterissa ollaan sillä hetkellä. Tässä keskellä olevassa valikossa hoitojaksot näkyy kaikki hoitajan aiemmat hoitojaksot ja niitä voi käydä tarkastelemassa
sekä tulevaisuuden tulevat jaksot. Mutta ollaan nyt täällä maaliskuun hoitojaksolla. Täällä alapuolella näkyy kalenteri, ja koska kyseessä on pitkäaikainen perhehoitaja, niin hän ilmoittaisi todennäköisesti toteutuvia vapaapäiviä tänne kalenteriin. Ja ilmoitus tehdään niinkin yksinkertaisesti kuin klikataan päivää. Tähän oikealle avautuu tällainen valikko. Täältä voidaan klikata, että kyseessä oli perhehoidon vapaapäivä ja painetaan alhaalta tallenna ja sulje. Ja näin hoitaja sai ilmoitettua yhden vapaapäivän. Täällä voisi ilmoittaa myös toisen tyyppisiä päiviä, hoitopäiviä, koulutuspäiviä tai vaikka irtisanomisaika. Voin klikata tuolta irtisanomisaika ja painaa alhaalta tallenna ja sulje. Ja näin tuossa lauantaille oli nyt ilmoitettuna tuon tyyppinen päivä. Mikäli hoitaja tekee vääriä ilmoituksia kalenteriin, niin hoitaja voi korjata niitä myös saman tien. Eli ihan yksinkertaisesti klikataan se päivä auki, jossa on tullut virheilmoitus. Täältä ylhäältä painetaan tällaista painiketta kuin tyhjennä kirjaukset ja alhaalta tallenna ja sulje, niin tuo kirjaus pyyhkiytyy tuolta pois. Perhehoitajat pystyvät ilmoittamaan myös kilometrikorvauksia tänne hoitojaksojen yhteyteen, ja se onnistuu täältä hoitojakson lisätoiminnot painikkeen kautta. Täältä valitaan alasvetovalikosta kilometrikorvaushakemus tähän, ja kirjoitetaan tänne ajon alkamisaika, milloin tämä ajo on tapahtunut, kuinka monta kilometriä ollaan ajettu. Kaikilla hoitajilla on heidän sopimuksen mukaiset kilometrikorvausten summat tuossa. Sitten kirjoitetaan tänne ajosta kuvaus mahdollisuuksien mukaan myös reitti ja matkan tarkoitus ja painetaan alhaalta tallenna. Kaikista näistä ilmoitetuista kilometreistä hoitaja saa myös palvelusta suoraan ladattua itselleen raportin, jonka voi sitten toimittaa verottajalle, jos haluaa tehdä vähennyksiä noista kilometrikorvauksista omassa verotuksessaan. Hoitaja voi toimittaa Oiman kautta myös erilliskorvattavia kuitteja, ja se tapahtuu tästä lisädokumenttipainikkeen takaa. Täältä klikataan auki tuo dokumentin lisäys ja tänne kirjoitetaan, että mikä dokumentti on kyseessä ja annetaan siitä tarvittavat lisätiedot ja klikataan tänne sitten se kuitti joko kuvana tai pdf-nä omalta koneelta talteen ja painetaan tuosta tallenna. Ja tämän jälkeen täällä hoitajan hoitojaksolla näkyy sitten kuitti tuolla arkistoituna. Hoitaja voi kirjoittaa tänne myös huomautuksen. Esimerkiksi viime hoitojaksolla unohdin ilmoittaa toteutuneet vapaapäivät. Ja näin hyvinvointialueelta voidaan olla sitten hoitajaan yhteydessä ja kysyä nuo vapaapäivät. Totta kai hoitaja voisi myös tuossa kommentissa kertoa ne, niin ne voitaisiin hänen puolestaan käydä sitten kirjaamassa tuonne jaksolle. Ja nyt jos hoitaja toteaa, että tänne on kaikki ilmoitukset tehty, niin hän voi omasta puolestaan täältä ylhäältä oikealta painaa vahvista painiketta. Noin. Ja tämän jälkeen hyvinvointialueella voidaan sitten tämä jakso ottaa käsittelyyn ja siirtää palkkiomaksuun. Kaikki kirjaukset voidaan tehdä hyvinvointialueen toimesta myös täysin hoitajan puolesta. Eli henkilöt, jotka eivät käytä sähköisiä järjestelmiä, niin voitte toimittaa edelleen tietoja samalla tavalla hyvinvointialueelle, kun olette tähänkin asti toimittaneet, ja hyvinvointialueen työntekijät sitten teidän puolesta tekee näitä kirjauksia. Mutta Oima-palvelu on sellainen, että mikäli vahingossa tulisi jotain virhekirjauksia, niin te pääsette niitä korjaamaan itse ja niitä voidaan myös teidän puolesta korjata. Eli huoli pois, jos sattuu virheitä, niin kaikki pystytään kyllä korjaamaan jälkikäteen ihan sinne tulorekisteri-ilmoituksiin asti. Näin. Palataan tuonne etusivun näkymään hoitajalla. Tässä etusivulla on tämmöisiä pikapainikkeita, joista pääsee tuonne hoitopäiviin antamaan näitä ilmoituksia suoraan. Sopimukset välilehdellä näkyy tosiaan kaikki hoitajan voimassa olevat sopimukset, päättyneet sopimukset
Ja sitten mikäli hoitajalla odottaa sähköistä allekirjoitusta uusi sopimus, niin ne löytyy keskeneräisten kansiosta. Palkkiot välilehdelle nousee hoitajan kaikki palkkiolaskelmat näkyviin, mitkä Oiman kautta on maksettu. Ja täältä raportit välilehdeltä hoitaja pystyy sitten lataamaan esimerkiksi noista kilometrikorvauksista tai matkakorvauksista tehdyt ilmoitukset koko vuoden ajalta itselleen sitten palvelusta ulos. Hoitajan omissa tiedoissa, täällä oikealla ylhäällä, missä lukee hoitajan nimi, niin täältä hoitaja pääsee tarkastelemaan omia henkilötietoja. Ne näkyvät täällä. Ja täällä esimerkiksi hoitaja voi vaihtaa palvelun asiointikielen, eli mikäli käytätte palvelua ruotsiksi, niin se tapahtuu täältä. Oima-palvelu toimii täysin suomen ja ruotsin kielellä tällä hetkellä, ja huhtikuussa palvelu toimii myös englanniksi. Täällä oikealla ylhäällä on vielä tällainen ohjeet-osio, josta avautuu Oima-palvelun käyttöohjeita, joita pystyy sitten hakemaan. Eli miten esimerkiksi kilometrikorvauksia pystyy palveluun syöttämään, niin täältä voi hakea erilaisia ohjeita. Tässäpä oikeastaan tämä demo-osuus meidän palvelusta, ja toistan, niin tämä ei ollut koulutus, vaan tämä oli tämmöinen pikainfo, ja kaikilla asiakasryhmillä on omanlaisia kirjauksia, mitä kirjataan palveluun, niin ne kerrotaan sitten tarkemmin itse varsinaisissa koulutuksissa, ja koulutusten linkit ja ajankohdat löytyy Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen internetsivuilta. Kiitos minun puolesta. Ole hyvä, Merja. Kiitos, että seurasit infoa. Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen internetsivuilta näet hoitajien koulutustilaisuuksien ajankohdat. Kiitos ja hei hei!